Tervetuloa seuraamaan meidän talon house touria. Tässä on siis meidän käytävä. Tuolla näkyy makkarin ovi, sitten siinä oli suihkun ovi, Milon huoneen ovi, olohuoneen ovi, sitten tommonen pieni väli, jossa on vessan ovi ja sitten tossa on toi eteisen ovi ja keittiön tommonen rako. Siinä ei ole ovea. Tässä on siis tehty silleen, että toi naulakko ei ole eteessä, vaan se on tuossa välikössä. Ja tuosta väliköstä siis pääsee tuonne vessaan. Tämmönen on tää vessa. Ei mikään nyt kovin kummonen, aika pieni, mutta kumminkin kelpaa. Ton hyllyn mie laitoin joku aika sitten tonne. Se on ihan kivan näköinen. Mie laitoin sinne vähän tekokasveja. Sitten siinä on vessapaperit ja naisten hygieniatuotteet. Sitten tuolla peilikaapin päällä oli kanssa tekokasveja, semmosia pieniä. Tässä on meidän makkari. Tuossa on Milon sänky. Siitä on otettu lakana pois, koska se ei puklas sinne, joten se vähän tuulettuu siinä. Sitten tuossa on vaatekaapit. Siellä on Milon vaatteet. Meidän vaatteet on Milon huoneessa siellä isommassa kaapissa. Sitten meidän sänky. No, tosi hienosti pedattu ja silleen nopeasti vaan huitasin ton tohon, mutta sitten on tossa meidän pelisetupit ja tuuletin. Sitä ei saa oikein parempaa paikkaa, koska tossa on jatkojohdot ja kaikki on niinku ihan täynnä, joten sille pitää keksiä vielä parempi paikka. Sitten tuolla on vielä tuolla seinällä tämmönen Milon hylly. Se pitäisi siirtää vielä Milon huoneeseen, mutta en tajunnut sitä vasta kun tässä videolla. Ja sitten täällä on meidän minijaakaappi, mutta siellä ei ole tällä hetkellä hyttynen. Sitten tässä on Milon huone. Siellä on vielä näköjään noita synttärikoristeita, kun Milo tosiaan täytti 1 vuoden 12. päivä heinäkuuta. Ja sitten siinä on Milon sänky. Sekin on vähän ryttyinen, koska me en jaksa korjata noita. Ja toi on toi vanha sänky, koska me vaihdettiin toi Milon huoneeseen päiväunisängyksi. Ja sitten sillä on matkasänky, joka on sen niin kuin, omalla niin kuin isommalla käytöllä, koska se puri puusängyn laitaa ja siitä lähti tikkuja sen suuhun, joten en ota enää sitä riskiä, että se ottaa yöunille ton sängyn, joten toi on nyt väliaikaisesti tuolla, kunnes sille keksitään parempi paikka. Sitten tossa on tommonen nallepuh-hylly ja sitten kirjahylly ja lipasto. Noi on tullut ihan tänään tänne niin kuin uutena. Sitten kans uutena on toi liikennematto ja pallomeri. Mä otin sen kaapista, mutta joo. Sitten tässä on meidän olkkari. Tää on ehkä tää on isoin huone tästä kämpästä. Tossa on mun piano ja sitten siinä on muutama koriste tuossa päällä. Mä tykkään tekokasveista, joten mä käytän niitä joka paikassa tällä kämpässä. Sitten tuolla nurkassa on Onnin kitara ja Milon potkumopo ja tommonen kiikku. Sekin piti maalata, mutta mä en oo kerännyt vielä sitä maalaamaan. Sitten sohvapöytä ja telkkari. Tuossa on myös tommonen Milon vaunukoppa, jossa se tykkää aina leikkiä. Se menee aina sinne istumaan, kun se on pehmeä ja totta kai sillä on lämmin olla. Kirjahyllylle nyt ei hirveästi ole tavaraa, koska otin siitä suurimman osan pois, koska se oli ihan hirveän näköinen. Sitten tuolla nurkassa on jalkalamppu ja sitten tommonen taas tekokasviruusu. Tästä vielä vähän parempi näkymä tuohon telkkarille. Siellä on myös Milon tommonen kävelykärri, jossa oli kilpikonna. Se pelkkää sitä. Mä en ymmärrä miksi, mutta mä veikkaan sen takia, koska kun tuosta painaa noita ihme 3 ja 4, niin sen pää tulee niinku tuolta kuoresta ennäs ulos. Sitten keittiö. No täällä ei nyt ole mitään ihmeellistä keittiön pöytä ja sitten tuolla on hedelmäkori, mikä näkyy tuossa nurkassa ja itse tuossa näkyy paremmin hedelmäkori ja sitten käsipyyhkeitä, avainkaappi ja sitten Milon hiekkalelu oli näköjään jäänyt tuohon pöydälle. Siirrän sen myöhemmin ulos, mutta joo. Sitten tuolla oli ruokakomero. Sitä en aio tarkemmin esitellä, koska se on ihan hirveän näköinen. Se pitäisi siivota jossain vaiheessa, mutta en oo kerennyt. Sitten suihkutila. Tossa me vaihdettiin toi suihkupää tohon, koska siitä aiemmasta tuli niin huonolla paineella, joten tossa on nyt uusi. Ja sitten tossa on niin pesukone ja 2 pyykiritillä ja pyyhkeet ja kaikki tämmöiset perusasiat. Tossa näkyy myös Milon pikkupyyhkeet, se sai ne synttärilahjaksi, mutta sitten tässä on sauna. Siellä on tällä hetkellä kaikki ylimääräinen roina, mikä ei mahu muualle. Sekin pitäisi siivota jossain vaihteessa. Ja saunassa me ei olla hirveästi käyty, joka saattaa niin näkyä ihan ulkokuorostakin, koska meillä ei ollut aikaa ja me en hirveästi sauna. Ja sen takia itse tuolla on noi kaikki roinat muutenkin. Mie veikkaan, että mie varmaan siirrän jossain vaiheessa tuonne niin kunnon lauteiden alle piiloon.
Sitten eteinen, tuossa on pahvilaatikoita, Milon niistä uusista jutuista, se lipasto ja sitten se matto ja se kirjahylly tuli uutena, niin ne pahvilaatikot on nyt väliaikaisesti tuolla vielä, kun ei ole jaksanut niitä viiä. Kuvasin vielä uudelleen tuon imurin paikan, koska toi varjo tuli tuohon vähän eteen, niin se ei näkynyt. Mut joo, tässäpä kaikki tällä kertaa. Kiitos!